Niin. No niin, vetusyöntö. Niin, kyllä. Joo, Iisalaamessa tässä. Eemi poika käytti tuossa... Eemi kävi letusyymässä torille. Minä juon kahvit. Tuossa mulla tuli noita... testiin noita... Nämä männösten kalastuskanavan puolelle. Islure lähetti niin vaappuja. Nehän on kehuttuja vaappuja, että niillä on vuotettu kuhakunkkua ja pitäis muuta. Jotta kliippalyökkät niillä on vuotettu, niin muitakin, niin semmoset laitetaan sitten testipöytään. Tuostahan mulla meni se vaappu, niin tuosta upposi sisälle kolme harakoukku ja tuolta se työnnettiin pihalle sitten. Ajatko sinä tuota Emi mönkijälle? Joo. Ajatko sinä mönkijälle? Joo. No niin. Mönkijän aju. No niin, nyt on mönkijän aju mennyt. Melko perinnöt. Vielähän se. Kaveri kahtelloo, se orroo kaveri. Kaveri se orroo. Joo, sinne on tuo farmin simulaattori. Se on hyvä peli, niin sinne oppii tuota mua viljely. Farmin simulaattori. Kato, kaveritko siellä on tuossa. Isännät. Isännät tosia. Isännätkö teillä tosia? Makkoma noin. Nato on siinä on nato. Kyllä on semmoista knujuomista näin kanssa, että... Aha, nyt kohta saattaa räppätä kyllä kissanokka. No niin, tässä on näitä isurevaappuja nytte. Tuikkaria. Mitäs muuta? Tässä on nämä kaikki tuikkari. Eräälle voi testipotte vielä. Tämmösiä lähetti Islure mulle testi. Joo, kyllä se Islurella on hyvin hyvännäköisiä. Hyvännäköistä vaappua kyllä tekee. Varmaan tuossa perjantai lavantavillisen yönä lähden vetelemään. Testailemaan Islureja sitten järvelle. Olokki, että mitä se tuo kissa tuolla puussa tekee. Mitä se noto on puussa kerryvyyden? Mikä on vielä? Mitä sä siellä puussa tiedät? Katsokki. Meneekö ne taitteeni? Kato, yhdellä tasolla roikku. Oho, kissa! Kato! Nyt se tippu! Mitä? Leivisikö se hengissä? Tuollahan tuo pienä, kyllä se sillä on. Ei se kissalle tuo puutus eikä mikki. Tuolla se rymyy. No joo, eipä siinä. Tämmöstä tällä kertaa, ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tuleviin.